nyt mä teen tän My Desk-videon. Minä kekkasin tän, tai sitten jotkut muutkin on tehnyt sitä. Mutta minä vain nyt kekkasin sitä, koska mun työpöytä on tosi sotkunen. Ja annoin tälle nimeksi My Desk, koska desk on työpöytä. Eli siis minun työpöytäni. Eli siis mä siivoon tässä tän. Ja mä ekaksi näytän tän, miltä tää nyt näyttää, ja sitten mä siivoon sitä. Mä en laita tätä nopennukseksi, kun mä en osaa, enkä halua. Mutta joo. Mä siivoon sen tässä ja sitten mä aloitan tuon ja joo. Mä näytän nyt sen videon sitten joo. Tämmönen se nyt on. Tämmönen aika sotkuinen. Ja mä aion siivoa sen vielä tänään. Mulla on yöpuku päällä. Äkä ihmetellä, koska kello on... Kello on 54 minuuttia yli 7. Eli siis 6 minuuttia vaille. Joku 8. Niin. Ja aloitetaan. Mä aloitan aika täältä. Niin kuin sanoin jo äsken. Tätä minun ei tarvitse siivota, koska tämä on ihan riittävän siisti. Täälläkin on se ihan riittävän siisti. Tehdään kaikkea, jota mä laitan sen tähän. Ei. Tämä. En tiedä minä laitankaan. Sitä on tuolla täällä katossa. Kattokaa mun koulukuvaa. Kauhea. Maailman kauhean koulukuva, mitä olen ikinä ottanut. Luulin, että tästä tulee maailman nätein. Siis luulin, että tästä tulee koko koulun nätein, koska minulla on korvikset. Ei. Ne ei edes näy. Ai niin, tää on toi nukkarilappu, että sitä ei saa. Vanha kuorokansiani. Ei oo saanut nyt lapsia ja mitään. Siellä on ihan sekaa tästä laulusta. Muuten mitään. Laitan nää pinnit just pois. Riippuu mitä tää tässä tekee. Niin mä otin kirjoja ja sitten unohdin tämän tähän. Kun piti mennä syömään. Enkari. Näin. Se tuli tässä näin. Tän. Tässä näin se lensi tää tohon noin kun mä nostin tän. Mikä se oli? Aika hyvä. Olen tässä näin kameran edessä aika netisti. Sitten tuo. Sukat! Mä löysin sukat. Ajatelkaa sukat. Sukat työpöydällä. Ei työpöydällä. Sukat lattialla. Ja miksiköhän nää oli lattialla? Koska minä olen pudottanut tarinaa puksissa. My little sister. My little sister.
Eikä hyvää suomea. My little sister. My little sister. Tämä on aikamoista. Pieni hetki. Nyt tulee tiedonvaihtosta. Tämä menee tuonne. Nämä tuohon. Minulla on mennyt vasta 6 minuuttia. Minulla on 15 minuuttia. Eli enää 9 minuuttia aikaa. Eli verrattuna nyt tähän. No vähän enemmän verrattuna tuohon mitä mä nyt on. Hyvä, no kuinka paljon nyt on. Niin siihen verrattuna aikaa. Tää nyt ukkelee. Oho, vähän mulla on likainen. Pois vaan. No. Minä teen tämmösen nopean siivouksen, koska kello on aika paljon. Enkä halua ruveta mitään sähläämään täällä keskellä yötä. Ei nyt oo ihan keskiä lähellekään, koska kello on edes vielä 8. Tai no se voi olla ehkä 8, mutta ei vielä 9. Kello 8. Aika hyvä. Että kello ei ole vielä 8, mutta sit se on ihan täydellinen. Four big really mistakes. Onko se niin? 4 big mistakes really. 4 really big mistakes. En mä muista myös. En muista, onko se 4 big really mistakes. En mä muista, koska minä tiedän vain, että mitä tuo tarkoittaa, mutta en tiedä vain, että miten se sanotaan, koska tämä lukee näin. Et se on niinku sekana. Joo. Sitten kaikki sanoo, että kaikkihan tuon tietää. Älkää tulko rakeamaan. Sitten rakeamaan mun kommenteihin, koska en halua kuulla sellaista. Olen vasta 4. En voi tietää kaikkea. Tattara. Aika hieno. Aika hieno. Tämä nukkeen nyt saa mennä jonnekin fiksun paikkani sen tänne. Tuossa näin. Mitä meillä kirjoitussakin nätisti? Ei. Sitten kun mä otan koulukirjoitusta. Ne ei ole enää. Sitten se ei pysy enää. No laitetaan sen vaikka väliaikaisesti tuohon. Se saa olla siinä. Mä en tajua, miksi se nukke on siellä. Nyt se on teneetipauksi, joten se pitää säilyttää. Joo. Tästähän tuli aika siisti. Joo, tässä tuli aika siisti. Tämä hieno minun pöytäni. Toivottavasti tykkäsitte. Ja nyt mä näytän tän videon vielä. Sitten lopuksi. Lukee kaikki tommoset. Nähdään ensi kerralla ja älkää kommentoiko alas, että miten se sanotaan tai älkää edes sanoiko, että hei, eikö sä tiedä, se on bla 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 sitä kumista, koska en halua tietää. Voin minä itsekin sen selvittää. Joo. Mut joo, nyt mä näytän sen sitten kohta, mutta nähdään ensi kerralla. Moikka! Ja joo, nyt se näytön aika alkaa nyt.
ensiksi tulee toi, missä se oli se kamera. Tein sinne nyt CD-levyä tuossa mukaan. Tämä hieno tuo radio. Sitten minun kännykkäni, joka ei ole aina siinä. Minun lukkarini. Tuommoinen sitten tuossa on tämmöisiä. Sitten tuossa on tuollainen hieno juttu. Joka on täynnä juttuja. Sitten on tuossa on tuommoiset. Ja minun telkkari, joka ei toimi. Mutta minun pikkusiskollani toimii oma telkkarinsa, joten minä en saa kuitenkaan omaa. Joo, tuossa on tämä. Tässä oli tämä hieno minun pöytäni. Toivottavasti tykkäsitte ja nähdään ensi kerralla. Moikka!